vähän näistä lavasteista. Minkälainen prosessi on ollut työskennellä näiden kanssa? No, tässä on oikeastaan niin kuin ensimmäisenä suunniteltu tämä tila, joka vaikuttaa sit siihen, että kuinka näyttelijät liikkuu ja toimii tässä näin. Eli se, että tässä on siis, tämä on ikään kuin vanhainkoti tai tämmöinen hoitolaitos, missä tämä näytelmä tapahtuu, niin, ja vanhukset on päähenkilöinä, niin se, että tässä on esimerkiksi tämmöinen useampi taso, lähinnä ne vanhukset pysyy tässä lattialla, koska ketterämmät, nuoremmat ihmiset sitten liikkuu noissa portaissa ja ne ei pääse pois täältä. Toi ovi on lukossa, mikä tuossa lasiseinän kohdalla on. Niin kuin tämmöisiä juttuja, mitkä vaikuttaa niin kuin sen esityksen rytmiin ja siihen ohjaukseen suoraan. Ja sitten oikeastaan tämä ulkonäkö, että tästä tuli kuitenkin tämmöinen jossain määrin, no en nyt sano realistinen, mutta ikään kuin tämä on niin kuin arkkitehtoninen, tämä näyttää siltä, että tämä voisi olla olemassa oleva rakennus, niin sen mä oikeastaan teen siihen niin kuin siinä vaiheessa, kun se tila ja miten sitä käytetään oli hahmoteltu, että periaatteessahan siitä olisi voinut edetä niinkin, että tästä olisi tullut tämmöisiä abstrakti lavastus, mutta sitten mua kiehto kuitenkin tutkia tämmöistä laitosmaista arkkitehtuuria ja siirtää sitä sitten tähän näyttämölle. Tämä on eräänlainen niin kuin pelkistys siitä, että minkälaista rakennuskantaa meillä on laitoksissa. Mistä sä lähdet liikkeelle, kun sulle kerrotaan, että nyt tarvittaisiin lavasteet, vaikka nyt tämän tyyppiseen näytelmään? No siis tekstihän on tietenkin yleensä ottaen, jos puhutaan niin kuin ikään kuin normaalista puheteatterista, niin se teksti on jo joku olemassa oleva tai jos se on kantaesitys, niin se on tulossa. Niin sitä lukemalla ja siitä ohjaajan kanssa keskustelemalla. Et itse asiassa lavastaja on ohjaajan lisäksi niin kuin ensimmäinen henkilö, joka käy sen produktion kimppuun.